Video on tehty kaupallisessa yhteistyössä Jukka Lepikön kanssa. Viime keskiviikkona Powellin puheen jälkeen SP500 ponkas 200 liukuvan päälle. Käydään vähän ihmettelemään, että mihin se markkina voisi suunnata seuraavaksi. Tervetuloa taas Traders Clubin pariin. Täällä minä ja Jukka kahdestaan keskustellaan markkinoista ja siitä, että miten me saadaan susta parempi treidaaja. Viime viikolla meillä oli 2 Bitcoin-tietäjää paikalla ja ei oikeastaan katsottu markkinaa sen kummemmin, että oli aika niin kuin kryptopainotteinen jakso ylipäätään. Niin tänään katsotaan sitten, että mitä tässä on viimeisen pari viikon aikana oikeastaan tapahtunut tuolla markkinoilla. Ja totta tosiaan, SP500, se on kiivennyt sinne 200 liukuvan päälle. Sehän nyt niin kuin teknisesti ottaen aika positiivinen merkki. Siinä oli totta kai sitten tämä tämmöinen pidempiaikainen trendiviiva sieltä ATH-huipuista ja huippujen kautta vedettynä, niin se tuli nyt siinä vähän vastaan. Käydään totta kai kohta katsoa graafeilta vielä tarkemmin, että mitä siellä on käynyt, mutta näkisikö sä, että tässä ollaan nyt niin kuin jo lähdetty uuteen nousukiitoon? No ainakin mahdollisuudet siihen paranee, kuten kohta nähdään tuolta myös tilastojen kautta. Mutta tosiaan nyt kun siirryttiin joulukuuhun, kohta on vuosi loppu, että jos vuosi oli tosi ikävää aikaa osakesijoittajalle, niin ainakin näyttää siltä, että ehkä tämä vuoden loppu hieman niin kuin parantaa sitä koko vuoden saldoa sitten kuitenkin. Että sieltä lokakuun pohjista ollaan noustu aika nätisti ylöspäin. SP on noussut melkein 18% sieltä lokakuun pohjista alle 2 kuukaudessa, eli niin kuin hurja nousukiito loppupeleissä nähty tässä viimeisen parin kuukauden aikana. Ja toivotaan semmoista positiivista päätöstä tälle vuodelle, että ainakin oma salkku nousi viime viikolla kaikki aikojen huippuun. Ja käydään oikeastaan katsomassa graafilla, että mistä se johtuu. Nyt hieman poikkeuksellisesti kuvataan tätä jo maanantaina, koska tiistaina on itsenäisyyspäivä. Normaalisti me kuvataan yleensä tiistaisin ja saadaan vaan päivän viive näihin käppyröihin, mutta nyt kun maanantaina kuvaillaan, niin graafit näyttää tältä, SP500 päivägraafit, ja niin kuin tuossa puhuttiin, niin 200 liukuvan päällä ollaan. Toi vihreä laskeva trendiviiva huippujen kautta piirrettynä on merkannut aika hyvin tätä tämän vuoden trendiä, ja nyt taas jälleen kerran hinta on ottanut reaktiota tuosta vihreästä viivasta alaspäin. Mutta kuten sitten ollaan nähty, niin se ei kumminkaan ole siitä vielä tärähtänyt ainakaan hirveäseen niin kuin lasketteluun. Että se on kumminkin pitäytynyt tuossa aika lähellä. Tuolta noin vähän nopeammat liukuvat keskiarvot nousee. Tämä ainakin tällä hetkellä vielä näyttää positiiviselta, mutta miten sitten loppujen lopuksi käy, niin aika sen näyttää. Joo, tosiaankin nousu on ollut niin vahvaa, että ei ole mitenkään epänormaalia, että tämmöisiltä selkeiltä ja tunnetuilta vastustasoilta löytyy sitten myös niitä myyjiä, eikä hinta mene suoraan sieltä läpi. Että oikeastaan toi isoin liike, mikä ollaan tässä nähty viimeisen parin viikon aikana, tosiaankin tässä viime keskiviikolta. Powellilla oli silloin yksittäinen puhe, se ei ollut mikään tämmöinen varsinainen keskuspankin niin kuin, kalenterissa oleva merkittävä puhe, vaan se oli Brookings Institutionissa pidetty tämmöinen keskustelu ja kyselytuokio, mutta siinä oli selkeästi ladattu aika paljon odotuksia, että markkina liikkuisi sen puheen seurauksena ja puheen jälkeen. Et itse tosiaankin katsoin silloin keskiviikkona optiomarkkinaa ja niin kuin yllätyin siitä, että kuinka paljon odotuksia siihen puheeseen todellisuudessa oli ladattu. Eli käytännössä toi alkuviikko ja niin kuin oikeastaan toi pari viikkoa aikaisemmin, kun ollaan nähty aika hidasta liikettä, niin oli aika yllättävää niin kuin katsoa optiomarkkinasta, että optiomarkkina odotti semmoista noin niin kuin 100 pisteen liikettä johonkin suuntaan sen puheen jälkeen niin kuin samana päivänä tai viimeistään silloin niin kuin seuraavan päivän loppuun mennessä. Ja siitä kävi aika selkeästi ilmi, että markkina tulee liikkumaan johonkin suuntaan, että riippuen vähän siitä, että mitä Powell sanoo. Ja loppupeleissä, kun katsoi sen Powellin puheen ja vastaukset, niin Powell ei sanonut yhtään mitään uutta käytännössä, mitä se ei ole aikaisemmin sanonut ja mitä se ei silloin viime avomarkkinakomitean puheessa ja kysymyksissä ja vastauksissa niin kuin sanonut. Et siinä mielessä niin kuin mielenkiintoista, että tuo markkinareaktio oli noinkin iso, mutta nimenomaan joskus tämä markkina toimii just tällä tavalla, että ikään kuin ennen tämmöistä merkittävää puhetta, niin markkina ei juuri liiku minnekään, odotetaan mitä sanotaan, jos ei tule mitään uutta yllättävää, niin silloin ikään kuin markkina jatkaa liikettä siihen suuntaan, mihin se oli menossa.
Eli tässä tapauksessa liike jatkuu ylöspäin, ja mun mielestä oli aika hauska, kun viimeksi kun kuvattiin tätä graafiosio 2 viikkoa sitten, niin sä sanoit, että sitten kun tämä 20 liukuva keskiarvo ottaa tämän hinnan kiinni, niin se voisi pompata siitä nätisti, ja sehän kävi koskettamassa just sitä 20 liukuvaa, ja siitä sai sen pompun sitten ylöspäin loppupeleissä. Eli juuri niin kuin ikään kuin teknisen analyysin mukaisesti kuuluisikin tapahtua, eli nämä lyhyet liukuvat, ja tämä lyhyt trendi selkeästi on ylöspäin, jolloin se trendi tapaa jatkua siihen trendin mukaiseen suuntaan, etenkin sitten kun saadaan tämmöiset niin kuin isommat katalyytit pois alta, ja näin siinä tosiaan tapahtui. Ja itse kanssa niin kuin treidasin eventtiä, koska näkemys oli vahvasti se, että ollaan edelleenkin tässä lyhyen aikavälin nousutrendissä, ja markkina kertoo, että nyt on tulossa iso liike, jolloin siihen sai otettua aika järkevällä riskituotto suhteella treidin, ja sai tosiaankin aika nätisti 7% tuoton tuohon salkkuun viime viikolla tehty, ja salkku nousi nyt uusiin kaikkiin aikojen huippuihin taas, ja sitten jos katsoo tästä eteenpäin nyt, että mitä voisi tapahtua, niin ainakin niin kuin hetken aikaa varmaan niin kuin pitää taas sulatella tätä viimeisintä liikettä ennen kuin markkina olisi mahdollisesti liikkumassa tästä taas niin kuin isosti eteenpäin. Ja tässä seuraavan viikon aikana on tulossa aika merkittäviä lukuja ja julkistuksia taas, eli ensi viikon tiistaina tulee se kaikista eniten markkinaa viime aikoina liikuttanut luku, eli se jenkkien inflaatioluku, ja heti keskiviikkona on sitten tämä avomarkkinakomitean virallinen keskuspankkikokous, eli viimeinen kokous tältä vuodelta, ja sieltä saadaan sitten taas ohjauskoron viimeinen nosto tälle vuodelle, sekä sitten Powellin puhe ja kysymys- ja vastaussessio, jotka on liikuttanut markkinoita aika paljon viime aikoina. Eli luultavasti nyt käy samalla tavalla kuin tässä viime kerralla, että mitä lähemmäksi tullaan ensi viikon tiistaita tai keskiviikkoa, niin sitä pienempiä nuo markkinaliikkeet on. Ja sitten taas kun saadaan nämä isoimmat katalyytit pois alta, niin markkina silloin tiistaina ja tai keskiviikkona torstaina liikkuu isosti jompaan kumpaan suuntaan. Tässä vaiheessa, kun ollaan tultu näin paljon ylöspäin näin lyhyessä ajassa alle 2 kuukaudessa, niin käytännössä voisi ennustaa, että trendi jatkuu ylöspäin, mutta se ei ole lainkaan niin varmaa ehkä niin kuin tässä hetkessä, että kun ollaan niin lyhyessä ajassa noustu niin paljon, että se on ihan normaaliakin, että vähän pakitellaan välillä alaspäin. Mutta mä luulen, että ennemmin tai myöhemmin tässä seuraavien viikkojen tai viimeistään ehkä niin kuin kuukauden aikana tämä laskeva trendilinja, joka tosi hyvin on toiminut tänä vuonna, niin loppupeleissä menee rikki ja tarkoittaa sitä, että hintaliike jatkuu ylöspäin sitten jossain vaiheessa. Ja nyt kun kuukausi on vaihtunut, niin voidaan oikeastaan katsoa vähän näitä pidempiäkin graafeja, eli miltä nämä näyttää. Ja jos katsoo tosiaan tätä kuukausigraafia, jota aika harvoin täällä kurkistellaan, niin tämäkin näyttää loppupeleissä aika positiiviselta. Et jos miettii niitä teknisen analyysin oppeja, mitä ollaan käyty läpi, niin miltä tämä näyttää tällä hetkellä. Meillä on tämä 200 liukuva keskiarvo täällä niin kuin tosi pitkällä alhaalla, sekin on nouseva. Ja meillä on 50 liukuva keskiarvo, josta pompattiin justiinsa tuossa lokakuussa ylöspäin. Ja käytännössä tämä niin kuin teknisesti näyttää aika nätiltä tämä kuukausigraafi, nätiltä nousutrendiltä. Tämä ei näytä edes laskutrendiltä, koska toi nousutrendi täällä taustalla on ollut niin pitkä, että tämä ei ole kääntynyt edes suoranaisesti laskutrendiin edes tämä kuukausigraafi vielä. Et viikkograafilla tämä näkyy luonnollisesti paljon selvemmin tämä vuoden kestänyt laskutrendi tässä. Ja tämäkin tämä on ehkä niinku teknisesti semmoisella niinku no man's landilla, eli käytännössä tämä nouseva 200 on ikään kuin se positiivinen ajuri täällä vielä alapuolella, mistä kanssa niinku pompattiin nätisti ylöspäin. Ja sitten täältä kuitenkin tulee vielä toi 50 liukuva keskiarvo, joka on taas laskeva tässä yläpuolella. Et siinä mielessä tämä on enemmän niinku vaikeammin analysoitavissa, mutta loppupeleissä tämä on niinku ihan teknisesti sinällä se nätin näköinen. Että tässä ollaan kuitenkin noustu jotain 20 liukuvan keskiarvon päälle, joka on kääntynyt nousuun. Ja niin kuin tästä näkee, että nämä viimeiset viikot ollaan käytännössä saatu se pomppu täältä nousevalta 20 liukuvalta keskiarvolta, mikä on aika positiivista. Ja nimenomaan toi viimeinen liike, mikä nähtiin kanssa perjantaina, tuossa päivägraafilla, kun saatiin työllisyyslukuja jenkeistä, jotka oli odotuksia paremmat, eli taloudella menee edelleenkin hyvin ja työpaikat lisääntyy kovempaa tahtia kuin odotettiin. Saatiin nopea piikki alaspäin, eli laskettiin käytännössä jo yli 100 pistettä täältä torstain huipuista tuonne perjantain pohjiin, mutta se fakta, että heti löytyi ostajia, kun jenkkimarkkina aukesi, ja oikeastaan koko päivä taas valuttiin ylöspäin sen jälkeen, niin sekin vaan kuvaa sitä, että niin kuin nousutrendissä näin tuppaa tapahtumaan,
eli silloin kun saadaan justiin se gap downeja, eli avataan se jenkkisession alkuun alempaa kuin minne päivä päätettiin, ja vaikka saatiin ikään kuin uutisia, jotka markkina sillä hetkellä tulkitsi negatiiviseksi, niin päivän päätteeksi ollaan kuitenkin aika lähellä sitä edellisen päivän päätöstä jo. Eli siinä mielessä niin kuin tämmöiset niin kuin ikään kuin markkinan näkökulmasta huonot uutiset tulkitaan positiivisiksi, ja kun näin tapahtuu, niin ennemmin kannattaa odottaa sitä, että markkina jatkaa nousuaan, kun edes ikään kuin huonot uutiset ei laske markkinaa. Tämän päivän teknisen analyysin osiota pohjustaen, niin voitaisiin melkein käydä katsoa vielä tuntigraafit, eli minkä takia toi nyt sitten ton rajun laskun jälkeen, niin se pomppu löytyikin sitten sieltä, niin tuntigraafeilla osuttiin 200 liukuvaa. Et jos tona päivänä on katsonut tuntigraafeja, niin sieltä on löytynyt aika looginen longipaikka sitten teknisen analyysin avulla. Joo, tosiaankin tänään aiheena toi multi-time frame-analyysi, ja tässä on hyvä esimerkki siitä, että kuinka se toimii, että kun seurataan ikään kuin ylhäältä alaspäin montaa eri timeframea ja löydetään niitä tärkeitä tukitasoja sieltä, niin yleensä nousutrendeissä ne hyvät tukitasot toimii sitten hyvinä ostopaikkoina. Ja tässä on tosiaankin hyvä esimerkki siitä, että eka kello 15 alkaneella tunnilla, kun 15.30 saatiin noita lukuja, muodostetaan tämä iso laskukynttilä, mutta sinne jää kuitenkin tuommoinen selkeä häntä tuonne alapuolelle, joka koskettaa tätä 200 liukuvaa keskiarvoa, joka on nousussa. Ja sen jälkeen tämä seuraava tunti, kun aukeaa, niin tämä hinta käy ensiksi täällä alhaalla ja itse asiassa koskee uudestaan tähän nousevan 200 liukuvaa keskiarvoa. Sen jälkeen se muodostaa hyvän ostopaineesta kertovan kynttilän siihen mennessä, kun jenkkimarkkina aukeaa, ollaan suurin piirtein näillä tasoilla. Ja sen jälkeen periaatteessa tämä markkina vaan jatkaa ylöspäin tästä ja niin kuin muodostaa aika nätin tämmöisen ostokuvion ja se, mitä mä itse seuraan just näillä kynttilöillä, ja se ehkä vielä korostuu näillä tunnin kynttilöillä, niin mitä useampi tämmöinen selkeä pitkä häntä tänne jää, ja etenkin kun ne sattuu osumaan johonkin tärkeäseen tasoon, joka on tässä tapauksessa tämä 200 liukuva keskiarvo, niin sitä merkityksellisimpiä ne on, ja tässäkin tapauksessa tämä toimii niin kuin aika hyvänä merkkinä siitä, että näitä tasoilta löytyy jälleen ostajia, markkina on vahvassa nousutrendissä, mitä kuvaa se, että nähdään, että tämä 200 liukuva keskiarvo on selkeästi ollut tässä nousussa ja hinta on ollut nousussa ja me tehdään koko ajan korkeampia pohjia, korkeampia huippuja tässä markkinassa ja silloin sillä trendillä yleensä tapana jatkuu ja ne hyvät ostopaikat löytyy yleensä sieltä, mistä ne tukitasoja löytyy. Et niin kuin aikaisemminkin nähdään, sen jälkeen kun ollaan nähty niin kuin vahvaa liikettä ylöspäin, tullaan alaspäin ja täältä niin kuin 200 liukuvan keskiarvoa joko läheltä tai suoraan 200 liukuvan keskiarvolta löytyy näitä ostopaikkoja ja näissäkin tapauksissa tänne niin kuin selkeästi jää taas niin kuin häntä tänne kynttilän alapuolelle ja ostajat löytyy ja hinta jatkaa siinä trendissä ylöspäin. No SP500 ei ole ainut indeksi kuin ollut nyt vahva viime aikoina, eli Dow Jones ja DAX, niin nehän on itse asiassa jopa vahvempia. Eli ne on ottanut jo kunnolla vähän niin kuin etäisyyttä tuohon 200 liukuvaan ja sieltä nopeammat liukuvat keskiarvot, niin ne seuraa sitten äkäisesti perässä siinä ja no ehkä Nasdaq nyt sitten laahaa viimeisenä perässä siinä, että se ei oikein vielä päässyt kiipeämään sinne 200 liukuvan päälle. Joo, eli tämä Dow Jones on niin kuin hyvä esimerkki siitä, että mitä tuossa SP:nkin puolella voi tapahtua nyt jatkossa. Et koko ajan me nähdään, että käytännössä tässäkin saadaan jonkunlaista reaktioa, kun noustaan tähän 200 liukuvan keskiarvon päälle tai osutaan siihen ensimmäistä kertaa, saadaan selkeää niin kuin liikettä alaspäin. Ja samanaikaisesti täälläkin on niin kuin samantyyppinen trendilinja ollut kuin tuolla SP:ssä, eli voidaan piirtää tästä noiden vuoden huippujen kautta, niin voidaan sanoa, että tässä on tämä trendilinja, josta se lähti laskemaan vähäksi aikaa, mutta ihan niin kuin viikon päästä oikeastaan kiipesi sitten uudestaan tänne päälle ja sen jälkeen niin kuin on selkeästi rikkonut tuon trendilinjan ylöspäin. Että SP:n puolella me nähdään nyt, että osutaan siihen trendilinjaan, saadaan sitä reaktioa alaspäin, mutta se ei tarkoita sitä, että sitten romahdetaan jälleen uusiin pohjiin, vaan saadaan niin kuin ensimmäinen reaktio on yleensä se vahvin ja niin kuin odotettuin ja todennäköisin. Että nyt jos mennään niin kuin uudestaan osumaan siihen ja mitä useampia kertoja sitä hakataan, sitä todennäköisempää se on, että se jossain vaiheessa rikkoutuu ylöspäin. Ja tässä on niin kuin hyvä esimerkki siitä, että miten tämä Dow Jones on niin kuin jatkanut tätä niin kuin grindaamista ylöspäin oikeastaan tässä viimeiset viikot, että tämä liike on selkeästi hidastunut viime viikkoina, mutta koko ajan ollaan menty ylöspäin. Että aikaisemmin voitiin sanoa, että okei, tehdään selkeästi niin kuin matalampaa huippua tässä, saadaan korjausliikettä. Tässäkin tehdään vielä niin kuin matalampaa huippua kuin tämä elokuun huippu, saadaan korjausliikettä alaspäin. Mutta pikkuhiljaa tämä niin kuin jatkaa liikettä ylöspäin ja kaikki ikään kuin näistä vastustasoista, mitä tuolta voidaan niin kuin graafin vasemmalta puolelta tunnistaa, niin on ikään kuin pettänyt ja hintaliike on jatkanut ylöspäin.
Ja uskon, että niin kuin sama tapahtuu tuolla SP:n puolella tässä niin kuin, lähitulevaisuudessa. Nyt on joulukuu ja jos ruvetaan paketoimaan tätä vuotta pikkuhiljaa, niin tuossa kesän aikaan, oikeastaan niin alkukesästä, niin piirtelit tällaisen hahmotelman siitä, että miten pörssi saattaisi liikkua tänä vuonna. Ja nyt, okei, se ei nyt ihan pisteelle ja päivälleen mennyt, mutta ihan ok suoritus kumminkin loppupeleissä. Joo, kyllä ihan hyvin on osunut niin kuin tämä hahmotelma siitä, että minkä tyyppinen tämä tämän vuoden liike voisi olla. Eli tosiaan tuo kesän huippu osuu aika hyvin, että sehän oli 4300 ja sitten tämä niin kuin syksyn aikana nähty isompi lasku sinne niin kuin potentiaaliseen pohjaan, niin sekin toteutui aika nätisti, eli tosiaankin 3500 pisteessään se pohja oli, niin kuin se tähän ennustelmaan ja hahmotelmaan piirrettiinkin. Ja mehän palattiin tähän samaan kuvaan tuossa lokakuun alussa, ja silloin käytiin siinä jaksossa läpi, ja oikeastaan käytiin siinä aika useassa jaksossa läpi, että minkä takia mä uskon, että se pohja ennemminkin osuu tuohon lokakuulle, ja sinällänsä, että tätä pitää pikkasen niin kuin siirtää tuonne vasemmalle päin tuota pohjaa, kun se oli piirretty tähän hahmotelmaan tuohon marraskuun puolelle, mutta ainakin tähän mennessä lokakuun pohja on toteutunut aika hyvin, ja siinä mielessä niin kuin ehkä niin kuin pieni semmoinen victory-läppi on paikallaan, että ainakin semmoinen niin kuin iso pohja saatiin tuohon, että kun ollaan noustu se 18% SP:n puolella, niin voidaan jo sanoa, että saatiin niin kuin ainakin niin kuin todella iso karhumarkkinaralli, jossa semmoiseksi jää, mutta tässä on niin koko ajan niin kuin oikeastaan niin kuin vahvistuu se mahdollisuus siitä, että se on myös tämän koko karhumarkkinan pohja oikeasti, koska tässä tarvii niin kuin aika voimakkaita katalyyttejä ja niin kuin muutoksia tuossa markkinassa, jotta me enää päästäisiin niin kuin tuonne uusiin pohjiin. Et jos katsoo, mitä tässä on niin kuin teknisestikin nyt tapahtunut, eli ehkä toi niin kuin, sulkeminen tuohon 200 liukuvan keskiarvon päälle on niin kuin yksi merkityksellisimmistä tekijöistä. Jos katsoo tosiaankin tätä dataa tuolta 1950-luvulta lähtien, että kuinka usein tämmöisiä niin kuin tapahtumia tulee, niin niitä on tapahtunut 13 kertaa historiassa, eli semmoisilla spekseillä, että kun ollaan oltu yli 6 kuukautta sen 200 liukuvan keskiarvon alapuolella ja suljettu sen jälkeen sen yläpuolelle, niin tuohon ollaan vihreällä merkattu ne kohdat, kun tämmöinen niin kuin on tapahtunut. Eli nämä on niin kuin tosi harvinaisia, että tämmöisen pidemmän laskurutistuksen jälkeen, kun noustaan tuohon 200 liukuvan keskiarvon yläpuolelle ja suljetaan sen päälle, niin mitä sen jälkeen tapahtuu tulevaisuudessa, niin yleensä erittäin positiivisia asioita. Että oikeastaan vaan niin kuin yksi signaali näistä 13, mitä on tässä historiassa tapahtunut, eli toi 2002 signaali, niin se on ainoa näistä, joka on tuottanut niin kuin negatiivisen tuoton seuraavan 12 kuukauden aikana. Että se on periaatteessa niin kuin ainoa näistä niin kuin, joka olisi ollut huono ostopaikka tässä vaiheessa. Et jos katsoo tätä ihan tälleen niin kuin tilastona, niin tästä nähdään, että seuraavan 6 kuukauden, 12 kuukauden tuotot on ollut kaikki 12 kertaa 13 kerrasta hyvinkin positiivisia. Eli 6 kuukauden keskiarvo tuotto 12,2% ja 12 kuukauden tuotto noin 19%. Eli tässä vaiheessa yleensä kannattaa olla niin kuin hyvinkin longina ja ennemminkin odottaa hyvien asioiden tapahtumista tuolla osakemarkkinoilla kuin niiden huonompia, ainakin on niin kuin tilastojen valossa. Ja jos tilastot on niin kuin näin vahvasti, näin positiiviset, niin loppupeleissä niin kuin ennemmin itse niin kuin kunnioitan näitä tilastoja ja niin kuin teknistä analyysiä, kun niin kuin kiinnitän liikaa huomiota siihen, että mitä niin kuin talousmediassa vaikka puhutaan siitä tai mitä analyytikot ennustaa tai niin kuin muut talousviisastelijat ennustaa siitä, että miltä se talous näyttää ensi vuonna. Koska loppupeleissä olen itse huomannut, että nämä tilastot niin kuin hyvin poistaa sitä semmoista ylimääräistä kohinaa sitä ympäriltä ja ennemminkin, jos tilastot on näin vahvasti jotain mieltä, niin loppupeleissä niillä on hyvä todennäköisyys ainakin niin kuin olla oikeassa myös tällä kertaa, että siinä mielessä se historia tapaa toistaa itseään kuitenkin niin kuin jollain tasolla. Ja toinen asia, mitä me ollaan niin kuin täällä monta kertaa jo käyty tässä tämän vuoden aikana on se, että mikä se on se keskimääräinen karhumarkkina, niin mehän ainakin käytännössä päästiin ainakin hyvin lähelle niitä keskimääräisen karhumarkkinan lukemia. Että okei, keskimääräisessä karhumarkkinassa SP500 on laskenut
ehkä sen 30%, ja se lasku on kestänyt 12 kuukautta, kun nyt päästiin 25% ja 9 kuukauteen. Nasdaqin puolella toki se syöksy oli vähän syvempää, ja siellä käytiin yli 30% laskussa, ja se laskumarkkina kesti myös vähän pidempään, koska Nasdaq teki huipun noin pari kuukautta aikaisemmin kuin SP500 teki. Et siellä se karhumarkkina oli vähän pidempi, ja kuten ollaan puhuttu, niin siellä markkinan alla se karhumarkkina on ehkä kestänyt vieläkin pidempään kuin sieltä viime vuoden lopusta, koska moni osake teki sen huipun jo silloin vuoden 2021 alkupuolella. Ja jos eristetään täältä vielä ne kerrat, kun ollaan oltu taantumassa ja ei olla ollut taantumassa, niin silloin jos ei olla mentykään taantumaan, niin se lasku on itse asiassa ollut niin kuin pienempi kuin mikä me nyt ollaan nähty, ja se on kestänyt vähemmän, eli 7 kuukautta versus tämä 9 kuukautta, mikä nyt nähtiin, jos toi lokakuun pohja tulee olemaan se karhumarkkinan pohja. Ja kysymys nyt kuuluu, että meneekö jenkit taantumaan vai ei, sitä me ei vielä edes tiedetä. Kaikki tuntuu tällä hetkellä uskovan, että jenkit menee taantumaan, mutta mä en vielä ihan kuitenkaan kirkossa kuuluttaa sitä etenkään niin kuin sen määritelmän mukaan, miten se jenkeissä määritellään se taantuma. Eli se vaatisi tosiaan sen, että se työmarkkina kanssa osittain pettäisi alta ja nähtäisi niin kuin työpaikkojen menetyksiä myös siellä. Et ei pelkästään se, että se bruttokansantuote hieman supistuu, kuten se aikaisemmin tänä vuonna teki, niin ei oltu taantumassa, vaikka se ikään kuin teknisen taantuman määritelmän niin kuin ehkä täyttääkin, mutta sitä varsinaista taantumaa jenkeissä ei tulla julistamaan tälle vuodelle 2022 kuitenkaan, koska se työmarkkina on edelleenkin jatkanut niin vahvana, kuten myös moni muistakin näistä talousindikaattoreista on pysynyt vielä siellä plussan puolella, jota käytetään se talouden taantuman määrittelyyn. No tuli se taantuma tai ei, niin joka tapauksessa taantuma on jo sen verran vahvasti ihmisten mielissä, että siihen aletaan jo varautumaan jollain tasolla. Ja se näkyy myös siellä, että yritysten tulosennusteita, niitä on alettu viemään alaspäin. Joo, tosiaankin tässä viimeisen parin kuukauden aikana nähdään selkeästi se, että kuinka analyytikot on alkanut reivaamaan niitä ensi vuoden tulosennusteita jo alaspäin. Että tuossa näkyy tosiaan tuolla tummalla sinisellä viivalla se ensi vuoden kokonaisuuden tulosennuste, ja sitten oikeastaan tuossa katkoviivalla näkyy sitten taas, että mitä SP500-indeksi on tehnyt. Eli mikä on mielenkiintoista huomata tässä on se, että vaikka niitä tulosennusteita ensi vuodella on alettu reivaamaan alaspäin, niin indeksihan on jatkanut vaan menoa ylöspäin. Ja tämä on hyvä huomata, että nämäkään ei mene käsi kädessä. Eli tässä tulee aika hyvin esiin se normaali niin kuin logiikka, ei taaskaan päde tähän, kun puhutaan osakemarkkinoista. Kun normaali logiikan mukaisesti varmasti, niin kuin jos tulosennusteita lähdetään laskemaan alaspäin, niin markkinan pitäisi mennä siihen samaan suuntaan. Mutta tässäkään tapauksessa sä et pysty niin kuin voittamaan markkinaa sillä tavalla, että sä pystyt ennustamaan sen, että sen ensi vuoden tulosennusteet on liian optimistisia, joten markkinan on pakko laskea, koska niitä lähdetään kohta laskemaan, niin tämä homma ei vaan toimi niin tuolla osakemarkkinoilla. Että se markkinan konsensus, mitä me nähdään niistä analyytikoiden ennustuksista, on eri asia kuin mitä se markkina todellisuudessa hinnoittelee. Ja mä itse väitän, että markkina on pitkän aikaa jo kuukausia hinnoitellut sitä, että taantuma tulee ja tulokset lähtee laskemaan, että nyt vasta analyytikot tulee vaan perässä siinä omassa hinnoittelussaan, ja markkina hinnoittelee nyt taas jo ehkä niin kuin vielä pidemmälle kuin mitä niin kuin analyytikot tällä hetkellä edes niin kuin miettii. Ja tässä nähdään hyvin tämä, että kuinka nämä voi erota täysin ja mennä toiseen suuntaan. Että se ei mun mielestä ole lainkaan edes kyse siitä, että markkina ikään kuin olisi väärässä ja menisi väärään suuntaan, vaan markkina vaan niin kuin menee niin pitkällä niin kuin eteenpäin jo ja hinnoittelee asioita, mitä analyytikot ei vielä edes mieti ja jotka on pidemmällä tulevaisuudessa, minne se analyytikoiden kristallipallo yltää. Että tässä on vielä toinen slaidi tästä samasta aiheesta, mistä hyvin nähdään se, että missä oli nämä tulosennusteet ja liikevaihtoennusteet. Tuossa oikeastaan aika lähellä markkinapohjaa, eli 7.10. Nähdään tuolla vaalealla sinisellä noi palkit, missä tuo tulosennuste oli silloin ja missä se on tällä hetkellä. Eli niin kuin nähdään, niin esimerkiksi neloskvartaalilla odotettiin vielä tuommoista 4% tuloskasvua ihan 1,5 kuukautta sitten. Tällä hetkellä se on kääntynyt miinuksen puolelle. Nyt odotetaan, että tulokset laskee jo neloskvartaalilla, ykköskvartaalilla ensi vuonna. Ne on vaan ihan pikkasen plussan puolella. Kakkoskvartaalilla taas nähdään laskua tuloksissa. Ja sitten ehkä niin kuin loppuvuodesta nähdään, että ne tulokset lähtee niin kuin elpymään tästä niin kuin tulostaantumasta, mikä tässä on nyt niin kuin seuraavien kvartaalien aikana nähtävissä sitten. Ja kuten tästäkin huomaa, niin toi on aika dramaattinen toi muutos niin kuin hyvinkin lyhyessä ajassa, että mikä noihin tulosennusteisiin on tehty, eli kuinka iso toi ero ton vaaleamman ja tummemman sinisen palkin välillä on.
Eli tosiaankin nyt ei odoteta lainkaan, että yritykset pystyy kasvattamaan tuloksia tässä oikeastaan seuraavan 3 kvartaalin aikana, vaan nähdään, että ne hieman supistuu sieltä vuotta aikaisemmin, kun verrataan. Ja se kasvu tapahtuu sitten ensi vuonna, jos se on tapahtuakseen siellä loppuvuodesta. Ja huolimatta siitä, että nämä on ollut näin rajuja nämä tulosennustusleikkaukset, niin kuten ollaan nähty, niin markkina on vaan mennyt ylöspäin. Eli se ei korreloi suoraan näiden kanssa. Että tämä niin kuin taantuma on niin vahvasti ollut siellä odotuksissa jo ja siellä markkinahinnoissa jo, että se ei ole enää aiheuttanut lisälaskua tuolla markkinoilla kuitenkaan. Ja se, miten yleisesti tästä niin kuin taantumasta nyt puhutaan, niin tässä niin kuin näkee se, että miten se on tuolla yrityksien tulosjulkaisujen yhteydessä tuolla earnings calleissa mainittu, eli niin kuin nähdään, niin tuossa 2. kvartaalilla, 3. kvartaalilla, mikä viimeisenä raportoitiin, niin sitä oikeastaan niin kuin mainittiin tuolla tulosjulkistuksen yhteydessä jopa useammin kuin tuossa koronapandemian yhteydessä, milloin oikeasti oltiin taantumassa. Eli se on myös niin kuin siellä puolella ollut niin kuin hyvinkin pitkälti huulilla. Ja tämä on se sama slaidi, mitä katsottiin 2 viikkoa sitten, että miten noin rahaston hoitajat odottaa, että ollaanko taantumassa seuraavan 12 kuukauden aikana, niin tässäkin nähdään, että oikeastaan niin kuin kaikki odottaa sitä, että mennään taantumaan. Ja tässä on vielä niin kuin 3. esimerkki tästä samasta, eli tässä on Fedin tämmöinen kyselytutkimus talousennustajien antamasta todennäköisyydestä tälle taantumalle seuraavan 12 kuukauden aikana, ja koskaan näin moni talousennustaja ei ole antanut näin korkeita todennäköisyyttä sille taantumalle seuraavan vuoden aikana. Eli että voi sanoa osittain, että tämä on niin kuin ehkä kaikkien aikojen odotetuin taantuma, mitä nyt niin kuin odotetaan tulevaksi ensi vuonna. Ja siten voi myös sanoa, että se on niin kuin ehkä kaikista parhaiten hinnoiteltu taantuma tuolla osakemarkkinan puolella. Tänään teknisen analyysin osiossa käsitellään usean aikavälin analyysi, eli englanniksi Multiple Time Frame Analysis. Ja meillä täällä ehkä on 2 vähän erityyppistä veivaajaa. Saat vähän niin kuin nopeamman aikavälin veivaaja, mä käytän sitten taas niitä vähän pidempiä aikavälejä. Mä itse käytän yleensä, kun mä katson jotain tradeja, niin mä katson päiväkynttilöitä, viikkokynttilöitä ja jopa kuukausikynttilöitä. Ehkä silloin tällöin myös tuntikynttilöitä, jos mä yritän ajoittaa ehkä vielä sitä vähän parempaa ostopaikkaa kuin mitä sitten päiväkynttilöillä voisi saada. Mutta sullahan on nimenomaan se, että sä katsot todella äkäisiä, eli sähän oot siellä ihan niin kuin minuuttikynttilöillä asti katsomassa, että mitä markkinoilla tapahtuu. Joo, ja tässäkin on hyvä esimerkki siitä, että eri treidaajille sopii erilainen yhdistelmä näitä timeframeja. Eli kun itse teen hyvinkin nopeata kauppaa, niin mulla yleensä ne timeframeit, mitkä mulla on aina ruudulla, on 2 minuuttia, 10 minuuttia ja tunti. Eli toki seuraa myös sitä isompaa kuvaa siellä taustalla, mutta se on niin kuin ikään kuin aina tiedossa, koska niitä katsotaan kyllä päivittäin kanssa, mutta ne pienemmät timeframeit, joilla sitten varsinaisesti tekee kauppaa, niin on aina niin kuin ruudulla kaikki yhtä aikaa, jotta näkee, että mitä niissä timeframeissa tapahtuu. Ja nimenomaan niin kuin tämä niin kuin multi-timeframe tai tämä multi-factor-analyysi, missä niin kuin monta eri tekijää kertoo samaan aikaan siitä samaa tarinaa, antaa samoja signaaleita, ostosignaaleita vaikka, niin parantaa sitä sun todennäköisyyttä ja siten sitä odotusarvoa siinä treidissä. Joten kannattaa niin kuin yhdistellä niin kuin näitä eri timeframeja. Monesti treidaajat on tottunut tekemään kauppaa jollain yhdellä timeframeilla ja niillä on pelkästään sen timeframein kynttilät siinä esillä ja usein se niin kuin kaupanteko timeframe saattaa sitten niin kuin kertoa ihan eri tarinaa kuin se vaikka isompi timeframe, joka yleensä on se dominoivampi timeframe. Eli jos otetaan esimerkki vaikka siitä, että kun treidaaja tekee kauppaa 15 minuutin kynttilöillä ja siinä hetkessä se näyttää siltä, että sillä timeframeilla ollaankin nousutrendissä, mutta nämä isommat timeframeit, eli tuntigraafi, päivägraafi onkin laskutrendissä, niin se ei ole lainkaan niin todennäköistä, että se trade onnistuu silloin. Ja ne parhaat todennäköisyydet yleensä niin kuin saavuttaa siinä vaiheessa, kun useampi näistä sun timeframeista kertoo sitä samaa tarinaa, eli tästä esimerkkitapauksessa vaikka siitä nousutrendistä, ja siinä vaiheessa sitten saadaan niin kuin vaikka jos mä teen 2 minuutin timeframeilla kauppaa, niin saadaan 10 minuutin timeframeilla vaikka hyvä ostopaineesta kertova kynttilä, joka sattuu osumaan justiinsa vaikka johonkin niin kuin näistä nousevista, liukuvista keskiarvoista. Silloin meillä on samaan aikaan myös se niin kuin multifactor siellä taustalla, eli saadaan niin kuin myös näitä eri signaaleita monesta eri timeframeista ja niin kuin tunnetuista ja tiedetyistä kohdista saadaan niin kuin signaaleita niistä ostajista siellä ja ostopaikoista sitten.
niin tässä on vähän sama asia kuin siinä, että jos sulla on monta eri indikaattoria, niin sä saat vaikka RSIltä, MACDltä, liukuvista keskiarvoista, mitä liian sulla on siellä graafeilla, niin kaikki kun sanoo samaan aikaan se jonkun tietyn signaali, vaikka että osta, niin sä tiedät, että okei, nyt mulla on parempi todennäköisyys sillä, että tämä trade menee maaliin kuin sillä, että vaan yksi niistä sanoisi vaikka osta ja loput sanoisi jotain muuta. Niin tämä on vähän samantyyppinen, eli sulla saattaa olla vaikka monia, sanotaan vaikka 3 tai jopa 5 eri timeframea, mitä sä katsot, totta kai tässäkin ehkä kohtuus kaikessa, eli älä ota liikaa, koska sitten taas kun sulla on vaikka monia eri indikaattoreita, niin sieltä tulee vääriä signaaleita, ja sitten taas jos sulla on monia eri timeframeja, niin saattaa olla, että sieltä tulee taas liikaa semmoista hälyä ja kohinaa siihen sun tekemiseen, jolloin se ei välttämättä olekaan niin hyödyllistä. Ja tässä on ehkä hyvä huomioida se, että ottaa ne itselleen sopivat timeframeit. Eli sulla on ne tietyt, mulla on ne tietyt, ja käyttää niitä johdonmukaisesti. Eli ei niin, että katsoo vähän niin kuin joka kerta joka suuntaan, vaan että kun tekee siellä jollain tietyllä timeframeilla kauppaa, sanotaan nyt vaikka tuntigraafeilla, niin kato koko ajan sitä ainakin, ja siihen tavallaan lisämausteeksi ja avuksi ota sitten siitä ympäriltä niitä muita timeframeja, mitkä sulle sopii siihen sun kaupankäyntiin. Sitten jos otetaan vielä ihan käytännön esimerkki, ja ollaan täällä graafeilla SP500, niin meillä on nyt tässä vasemmalla 10-minuuttiset kynttilät ja oikealla puolella tunnin mittaiset kynttilät. Ja nyt jos me katsotaan tätä vasemmanpuolesta, eli 10 kynttilöitä, niin tossahan periaatteessa kun on lähtenyt tämä hirveä vesiputousmainen lasku, ja siellä ei ole enää mitään liukuvia keskiarvoja oikeastaan ottamassa hintaa niin kuin vastaan, eikä ole semmoista niin kuin selkeää tukitasoa nyt ainakaan tässä lyhyessä katsastelussa, kun meillä on näin vähän näitä kynttilöitä, että missä semmoinen tuki saattaisi mahdollisesti löytyä. Niin sitten kun meillä onkin tämä tuntikynttilä vieressä, niin me nähdään, että hei, täällä on tämä nouseva 200 liukuva keskiarvo, ja se on silloin tohon aikaan, niin se on ollut tuolla noin 4015 paikkeilla, niin voisi olettaa, että hei, tästä mahdollisesti voisi syntyä ihan hyvä longipaikka, ja okei, no nyt jälkikatsastelussa totta kai joo, on löytynyt, mutta sä pystyt sen jälkeen täällä 10-minuuttisellakin kynttilöillä tekemään päätöksiä sen perusteella, että sä tiedät, että hei, tuolla toisella timeframeilla löytyy jonkinnäköinen tukitaso, joten hei, mä voisin tuossa noin 4015 paikkeilla laittaa sitten longitoimeksiantoa sisään ja katsoa, että mihin hinta siitä lähtee. Joo, ja tässä ehkä vielä korostuu just se, että nyt kun tämä iso pudotus on liittynyt tuohon dataan, mikä on julkaistu, ja niin kuin monesti ollaan nyt viime kuukausinakin nähty, niin se markkinareaktio myös se jenkkimarkkinan avaamisen jälkeen voi olla jotain muuta kuin mikä se on ollut juuri sen datan julkaisuhetkellä, että se ei välttämättä niin kuin kuitenkaan loppupeleissä ole niin heikko uutinen tämän markkinan kannalta, tässä nykyisessä nousutrendissä se, että taloudella meneekin aika hyvin, mikä se uutinen käytännössä oli, koska työpaikkoja oli lisättykin vielä odotuksiakin enemmän, ja nämä niin kuin irtisanomiset, mitä nyt ollaan kuultu vaikka tuolta teknologiayhtiöiltä, niin ei oikeastaan näkynyt lainkaan niin kuin tuossa työllisyysraportissa, sillä muuten ja laajasti taloudessa menee vieläkin niin kovaa. Eli käytännössä se uutinen ei sinällään niin kuin yritykseen esimerkiksi tuottojen kannalta ole lainkaan huono, että taloudessa menee näinkin hyvin, vaikka se ehkä vaatii taas Fediltä enemmän ja pidemmän aikaisia niin kuin koronnostoja. Et siinä mielessä se on negatiivinen uutinen, että nyt on vaikea päätellä näistä uutista, että mikä on positiivista ja mikä on negatiivista, kun välillä nämä tulkitaan aina vähän niin kuin ristiin. Mutta tosiaankin niin tässä kun me tehdään tämä pohja kello 15.30 heti ensimmäisen 10 minuutin kynttilän aikana ja nähdään täällä tuntigraafilla, että kuinka se osuu tähän nousevaan liukuvaan keskiarvoon ja oikeastaan saadaan tässä niin kuin kello 16 jälkeen vielä vahvistus siitä, että ostajia löytyy täältä samalta tasolta. Tässä on kuitenkin aika selkeä, että minne me laitetaan tässä kohtaa se stoppi, eli se on tietysti tämän niin kuin pohjan alapuolella, että jos mennään tämän pohjan alapuolelle ja se vaan jo tarkoittaa sitä, että lähdetään selkeästi valumaan tämän nousevan 200 liukuvan keskiarvon alapuolelle, ja se on aika selkeä paikka, mihin se stopin voi tuossa asettaa siinä vaiheessa, kun tuohon trendiin tai tradeen jossain vaiheessa niin kuin hyppää tuossa. Ja sitten jos otetaan toinen esimerkki vielä vähän pidemmältä aikaväliltä, nimenomaan semmoisilta aikaväleiltä, mitä mä itse käytän, niin päiväkynttilöillä, niin vähän sama tilanne kuin äsken, eli oltiin tuolla kaikkien liukuvien keskiarvojen alapuolella, ei oikeastaan nähdä siinä välttämättä suoraan semmoista selkeää longipaikkaa tai muuta tämmöistä tukitasoa, mutta sitten kun mennään tuonne viikkokynttilöille tuolla oikealla puolella, niin siellä sitten totta kai niin nähdään toi 200 liukuva keskiarvo, se on sitten tulossa vastaan tuolla hintaa, ja siinä voisi taas olettaa, että siinä voisi olla sellainen looginen longipaikka, ja tälläkin kertaa se toisen timeframein huomioon ottaminen on tuonut sulle paremman treidipaikan kuin se, että jos olisi tuijottanut vain yhtä, eli päiväkynttilää. Joo, tämä on hyvä esimerkki myös siitä, että miten mäkin käytän näitä pidempiä aikavälejä siinä omassa
tarkastelussa ja sen isomman kuvan hahmottamisessa, että vaikka usein teen kauppaa siellä niin lyhyillä timeframeilla, niin tarkastelen kyllä niin kuin vähintäänkin viikoittain noita viikkotimeframeja kanssa, ja kuten tässäkin esimerkissä, niin tämä viikkokynttilät ja nouseva 200 liukuva keskiarvo, niin tästähän meillä oli silloin lokakuussa puhetta kanssa, että tämä on yksi niistä vahvoista tekijöistä kanssa, minkä takia uskon, että se pohja löytyy jostain tästä. Me taidettiin sanoa silloin 3600, 3500 tai 3400 tasoilta, ja niitä tasoilta sitten tradea otettiinkin sitten longiksi aina niin kuin 1/3 positio. Eli ihan lyhyenkin aikavälin treidaaja voi hyödyntää sitten näitä pidempiä aikavälejä ja tarkastella niitä vähintäänkin sitten viikon välein, näitä viikkokynttilöitä, päivän välein ja näin edespäin, että kun se tilanne kehittyy siellä pidemmillä aikaväleillä, niin on ikään kuin tietoinen siitä, että mitä sielläkin tapahtuu, eikä lukkiudu pelkästään sitten niihin niin kuin omiin timeframeihin, jossa tekee sitten siellä päivän sisällä kauppaa. Ja sitten vielä loppuu totta kai salkkukurkkaukset, ja sulla Jukka, onneksi olkoon, sulla on ATH-lukemissa salkku tällä hetkellä. Joo, kuten todettu, niin toi viime viikon longitrade napsahti aika nätisti maaliin, ja sieltä tuli ihan hyviä tuottoja noilla viputuotteilla, eli sieltä ensimmäisen osion myyn 100% tuotolla, seuraavan vähän yli 200% tuotolla, ja viputuotteille niin kuin luonnollisesti niin pieniä positioita, että muutama prosentti salkusta, mitä niihin kannattaa kerralla riskeerata, kuten tässäkin tapauksessa. Samaan aikaan oli pieni Tesla-lisäys, minkä kevensin kanssa saman tien siihen nousuun. Ja pari viikkoa sitten, kun käytiin läpi sitä screenausta ja valittiin sieltä se yksi vahvan näköinen osake, se Bristol Myers Squibb, niin se on oikeastaan aika lähellä noita ostotasoja, mutta näyttää edelleenkin teknisesti oikein hyvältä, eli se pysyy tuolla salkussa. Mutta niin kuin aika nätti tuommoinen 7% tuotto viime viikolle, ja nyt loppuvuoden kunniaksi YTD-tuotto yli 30%, niin pyritään pitämään se täällä 30%, ja tästä on hyvä lähteä sitten ensi vuoteen, saadaan taas niin kuin nätti vuosituotto tällekin vuodella, vaikka osakemarkkinat yleisesti niin kuin näkyy, niin on tuottanut SP500 -15% tälle vuodelle, että aika nätti ero tuohon markkinaan verrattuna. Ajatteletko treidaa vielä kumminkin loppuvuonna, vai pistätkö liinat kiinni ja istut tuon 30 päällä? No kyllä tässä varmaan jotain tradeja tulee otettua vielä tuohon loppuvuoteen, ainakin tässä seuraavien viikkojen aikana. Että luultavasti ne viimeiset pari viikkoa tuolla markkinoilla on aika hiljaisia, jolloin välttämättä en tule tekemään mitään. Että välillä pitää ehkä ottaa pikkasen kanssa irtiottoa treidaamisesta ja pitää lomaa, että varmaan se viimeinen viikko ei julkaista silloin edes jaksoa Traders Clubin suhteen. Niin pikkasen lomaillaan, mutta toivottavasti ainakin tuon 30 päälle saadaan suljettua tämä vuosi. Mutta mites sun salkku? No, niin kuin viime kerrallakin pääsin sanomaan, että aika perseelleen mennyt, niin edelleen mennään kohti persettä niin, ei kai tässä. Ollaan edelleen indeksin päällä, mikä on positiivista, mutta taisin nuolasta pikkasen liian aikaisin tuossa syyskuun puolella, kun rallattelin täällä, että jes, kohta ollaan nollissa, ollaan otettu kunnon kaula indeksiin, mutta sen se ottaa, minkä se antaa. Et nyt ollaan taas tässä tilanteessa, että ollaan aika lailla rinta rinnan indeksin kanssa, ja no, ehkä tässä pitäisi jotain pientä indeksiveiviä yrittää heittää tulille, et jos sillä nyt sitten saisi vähän edes kaulaa tuohon vuoden loppuun mennessä. Mitään sen kummempia moveja siellä ei ole tehty, samat laput mitä aina ennenkin, ja kökötys jatkuu. Toivon mukaan ylöspäin. Mutta tämä oli taas tällä kertaa tässä. Pistetään vanhat tutut jutut taas, eli peukkua, jos tykkäsit tästä videosta, pistä kanavaa tilaukseen, jos et ole sitä vielä tehnyt. Ota Spotify haltuun kanssa, eli siellä kanssa tilaukset päälle, niin mun esityyppi tykkää sit siitä. Ja sitten totta kai kommentit, kaikki nää, niin nähdään ensi viikolla ihan normaalin tapaan. Morjens. Hyviä tradeja.